On piispa se. No niin, katsojat, seuraajat. Pitkästä aikaa videon parissa ollut. Mutta tämmöistä me on vielä tehtykään. Tämmöistä hylättyä vanhaa myllyä lähdetään tutkimaan. Kylläkin luvalla, mutta tutkitaan silti. Se on aika lähtöpusu. Noin nätisti pyysi. Sotkettuhan on nämähin niinku kaikki yleensä. Miltä tämä niinku näyttää kaukka? Kaukaiselta. Sulla oli nimi ovessa, niin sitä ei kehata kuvata, mutta Mutta joo, mennään ja katsotaan tuo toinen puoli sitten, kun päästään läpi. Joskus tämä on 10 vuotta sitten, kun tämä on vielä ollut toiminnassa. Apua. Aika hienon näköinen sisällä. Häh? Rataloukku on. Voi kauhat. Se on vaan se aika Nyt pelottaa jo. pissasen. Lirauttamassa nuun. Noista kosta on puotettu aineet sisällä. Jostain vissiin katto vuotanut tuossa aika. Tuo ei kyllä kuulu joukkoon, ainakaan myllytoiminnassa, tämmönen polkuperärunko. Mistä katto vuotanut? No joo, on vähän hometta. Hui kauheeta, täällä menee porta. Täällähän on vissiin konttori näkyy tää. Kämme mä haittaa täällä valoja paremmin, mutta pannaanpa varalta. Auttaisiko se mitä mitään? Siinä on ollut toimisto. Siinä on otettu keikka vastaan. Häh? Kyllä. No mä haluan valon sammuttaa kokkeeksi. Auttaiskohan se? Ihan hyvinhän tämä. Toistaiseksi kyllä onnistuu ilman sitä. On täällä vielä vähän jauhoja. On täällä vähän jauhonen ilma. Täällä säkkejä ehkä on. Siinä on hiukan jyrkät portat. Nyt kun ollaan valoa. Kato kun jauhoja on se porttassa hirveästi. Huikaa. Mitäs tää? Täälläkin on rataloukku. No olisi ollut täällä vähän syötävä. Elikkä noista vivusta väännetään, niin on mennyt aina viljat alakertaan. Kato miten kauheita rovan kakkuja. Yäk. Uskaltaako mä mennä tuonne vintille uusta? En tiedä, hyökkii rottia täällä. En tiedä, kun tuo kattokin oli noin mätänä. Tähän kuikista. Täällä on vanhoja säkkiä. Tuossa on jotain rotan jälkiä. Älä ainakaan käsillä koske. No ei tuo hyvä. Hämmet vaan pitää nyt kato. Häh? Hämmän jäljet tuossa. Hyi. Ne on vielä syöneet täällä ihan reilusti. Häh? Joo. Toivottavasti niitä ei täällä olla vili. Aha, minä katon, uskallanko mä mennä No tuonne ei, yli. tässä on tämmönen vanha punta. Sekö on punta? Joo. No niin jo. Mitä sinä? Mistä tämä kotos? Tuossa on punnuksia. Mitä lukko? En mä näe. 10. vaaka. Okei. Mitäs siinä? Onko tässä keikan nimi? Punnuksia. Siinä on otettu keikkalappuja vastaan. Joo. Niin on. Siinä on kuin punnuksia, niin kuin ne sanoo. No niin näkyy. Minäpä kuikista uskallanko mä rottien sekkaan mennä tuon. Häh? Pelottaa. Ei kun hän näkee, mutta joo. Mutta eihän näissä ole elukotakaan näissä raakkuissa. Huissaat. On kyllä hiukan paskoja tuolla nurkassa. Aivan mahot. Möröt piillo. Huissaat. Möröt piillo. Möröt piilloon. Möröt piillo. En mä tämän kauemmas lähde. Nyt kun tuo valo on vähän tommonen. Ei uskalla mennä. On niin paljon paskaa täällä tarjolla. On niin paljon paskaa tarjolla, että uskalla mennä. Kummasta portasta lähdetään alas? Mä vähän ahistan noin rotaan. Näen tässä metsää eltän. Mene sinä mä näytän valoa. Näkyy paremmin kuvaa. No paremmin näkyy, kun sulla on mennä. Minä, kun sä tulet perässä. Minähän tuun. Kuvahan tulloo perässä minuahin perässä. Rotaat piiloon ollaan tulossa. Möröt piillo. Puistattava. Ootahan minä yritän tulla täältä. Jyrkät on portta. Täällä on sähköjohtoja.
Täällä on autoja hirveästi ollut. Eikö siis renkat? Täällä on moporenkaita tuonne takaita vai onko ne vanhoissa autoissa? On pikkusen vanhaan kalusta olevat renkat, no talvirenkat tuossa. Oho. Mistähän ne tänne oikein yleensä tuotu, kun No ehkä huoltoasema. Niin. Aika kestävähän tuo lattia vielä kuitenkin. Tuolta on vähän vettä tullut tuolta seinälle. Tämä paikka on niinku, jos joku haluaa ostaa, niin tämä on ihan niinku myynnissä. Niin, tai en tiedä, onko tämä virallisesti myynnissä. Ei, niin se on Filierissä myynnissä. Saa ostaa. Saa ostaa, jos haluaa. Meille panna viestiä vaan tuohon, jos joku haluaa ostaa. Niin annetaan yhteistietoja, että mistä se löytyy. Aikaa. Tämä on varmaan näihin tullut yllätä, joo, ja sitten ne jatkaa taas matkaa jonnekin. Tulla kato, en tiedä, jännittäviä paikkoja. Silläkin on vähän hirveä. Tää pitää vähän näin, niin tuon... Ei tuo valo ota niin hankalasti. On kuin linnunpesä. Siinä on kyllä hienot siis vanhat sähkösysteemit. Siitä aina veellä vivuusteta, mitä tapahtuu. On siinä vaikka minkä näköistä. Joku hännä. Kato, pikkasen on tässä paskaa tuossa. Näin, mä tykkään näistä nurkista. Herra Jumala. Ja tämä on sitten joku hankkijavekot. Mitäs lukko? Maanviljelykonetehdas, Malmi. Ajattelepa, että mikä paukettelu on ollut, kun tämä joskus käynnissä on. Näin. Mäpä yritän ilman valloa, miten tämä nyt mennään. Tätä jollain lailla näkee ilman valloa. Tullaan tuota ulukkaan yksi sepä. Niin tuolta on tullut ensin hyvä, että tuohon nää on vissiin jo jauho. Tässä se Kun sitten, nää jo jauhosäiliö. varmaan tämä sitten pyörittäisi. Niin. Tuosta kato mennyt tuosta Näin. noin Kyllä. ilmeisesti alas. Kyllä. Tuolta tuli toiset portaat vissiin. Melko jyrkät on, vaan ihan varovasti. En olisi uskonut, että on näin iso tarvitse. Ja nää hyvässä kunnossa sisään. Niin, siis Ulkoa näytti niin saatana huonolla hapella ole. joku tuosta yhdestä kohdasta siellä ylällä oli vuotanut se katto, mutta muutenhan tää... Periaatteesta kun löytäisi starttinapin, niin löisi käymään. Niin näin, kovin kauan oli. Starttinapin ja löisi käymään. Hyvä jyrkät nämä portat. Elää tuolla on nimiä, niin sitten. Ei, tietenkin. Siinä on sammutti. Milloin on viimeksi huolettu? Polttokierre. 2021. Silloin se on loppunut varmaan. Toiminta. Mä oon siitä sitten jo pari tytärä. Joo. Siellä on romuvarasto, siinä on kaikkea. Nälkeä on tuommoinen hieno ampuunsa. Otahan minä tuon kohta perässä. Siellä on vanha entisajan suojakypärä, mutta siltä on pintavisi lähtenyt pois. On se oikein saanut osumaan. Joo, on vähän. Mutta hyvin tämä on silleen säännelty ja hajotettu. Näistä on varmaan sitten tullut jo säkkiin ilmeisesti suoraan, ja niin on niin näkyy. Näin. Tuossa on säkissä nukkua nimi, niin sitten näytetä sen kummemmin, mutta onpa mahtavan näköisiä systeemi. Semmoinen hirveä mutka, mikähän se täällä. Niin tää oli rakennettu 50-luvulla. Nyt on pakko panna valovatta nää. Kyllä toimiva mylly. Sähkömylly. Joo, niinhän tulee paljon oli vipuja. Mörötpiillo! Siellä on vielä jauhoja sekin. Täällä on kaikennäköisiä koneita, mutta on täällä taas paskaa niin perkele. Täällä on näitä väkipyöriä, millä pyöritetään tätä helvetin konetta. Tuossa on joku hiihnaveto, joo. Hirveästi on täällä hiihnoja, mutta on täällä hirveästi paskaakin. Ai, tässä näitä hemmetin rettaat. Kato sinne. Joo, niin näin. Minä ihan varovasti täältä kurkkaan. On kyllä komeita toimintaa. Ei näistä kyllä osaa muuta sanoa, kuin yksi sähkömoottori jossa, en tiedä missä. Tuosta on lähtenyt hihnalta yksi pois, mutta on. Upeita on. Mä pääsen läpi. Mutta onhan täällä ollut kuule meteli. Siis mä oon tuossa lapsena käynyt, mutta en mä muista minkälainen meteli täällä on. Kai täällä joku humina oli, mutta oli se silloinkin jännä paikka. No on pelottava vielä. Tuossa on sähköpyörä, mikä pyörittää koko laitosta. Tai kaksi vierekkäin. Joo.
Niin on. Onko tuossa noita kiviä? Oh. Vanhoja myllyn kiviä. Siinä on kivi. Vähän on kulunut. Vähän soikeaksi kulunut tuo keski. Näin. Jumalauta. Siinä on vanha kyltti. Mikä lukko? Palvelu. Palvelu sinä lukko. Ja tässä kato tää puntari. No on hieno puntari. Jumalauta. Mikä se on sama? Onkohan tuohon laitettu kiikkumaan tuo jauhosen? Siinä kuule ihmiset. Sillä se on päpättänyt tämän laitos näillä koneilla. Perkale. Kyllä tuossa pilikkopimmalla mukava käy. Haatas pelottaa vähän enemmän, jos joku myrsky on. Pikkusen pelottaa nuo rotat. Niin tosi voisi näkyäkin vähän paremmin. Eikä tää muuta. Täällä kävi ulkopuolelta vähän ottamassa fotoa. Onko niillä tuolla joku kattialla? Elikkä noissa pörpeilyssä pönttöissä on ne kivet. Ne, ilmeisesti. Mikä tuo salama akku paddelu lukko se? Tähän on pantu sitten säkit alle. Onkohan tässä niinku eri viljoille? On, täytyy olla, kun tuolla tullaan tuosta mööpelistä joten niin ouosti. Niin. Mutta ajattelepa minkälainen, kun aletaanpa miettimään yhtä juttua. Niin. Tästä vähän purkas pois ja tekisi asunnon tästä. Niin. Jumalauta, tosi hieno. Niin. Ja katoppa näitä, nämä on hienoja nämä suojat, nämä tässä. Niin Nämä. kaiteet. Niin. Ja tästä mentis niinku johonkin makkuhuoneeseen, noustais kato tästä näin. Onkohan tossa ollut niinku koko hyvää viljaa ja tässä on sitten ollut semmoista hienoksi asettua. En tiedä, ehkä joku tietää. Kommentoi meille sen. Niin. Jokuhan tässä on, mikä on pelaa. Toivottavasti ikkunat, mistä kuikistettiin. Tuollakin on tullut vanha kyllä salama-akku. On hieno polju. On perkele. Onko ihmeen vanha säilyttää sisällä? Mutta on tällä ollut elukot. Hehe. Vanhat nipsnapskakkarit. Mikä? No ihan näitä. No niin, se pyöräytysjuttu. Ei uskalla vääntää tulla virtti. Tänne piti katsoa, mitä täällä oven takana. Ne uskon. Aha, mä palon pää. Sieltä heti vilahtaa jotain. Ei kun tänne on tullut vaan kato vilja tuolta ja säkki alle. Ai sielläkin oli. Joo. No niin, sinne tulee kytöttävä siitä. On hieno. On, kerta kaikki. Tässäkään tämä lyhykäisyydessä on mitä me älytään tästä. Tuolla on tommonen vanha-aikainen tommonen lapio, millä nostettu viljaa otettu. Miksi tuota sanottu? En mä tiedä. Semmonen, miksi on se joku? Täällä on kappahan se puinen. Täällä on tommonen minivaaka. Ja ihmisvaakahin näkyy. Itse kehtaako tonne kaappin kahta? Tämä varmaan kettä hatti. Fosforiherttu. Joku se on. Tää eläinten rehu. Leipäjauho. Täällä on vielä kuule säkissä tavaraa. 3 kiloa. Lämpö. Lämpöpahdettua koivua. Tää. Saadaanko niistä joku haju? Ketä täällä? No ei sillä joku säkkejä. Mutta onhan täällä ollut rottilla ja hiirillä herranpäivät pitkä aika. Mennäänkö tuosta ovesta kartanolle, jos päästään? Joo, mennään siellä on jotain ovea. Siinä on joku lava, ei me päästä. Niin on, niin minä pitää mennä samaa kautta ja käydään sitten kiertämässä. Se auto, minäpä tuu perässä. Rotat piiloon. Möröt piiloon. Mutta mahtava jyrkä portat täällä. Mistähän me tultiin? Tästä. Eli tässä on nämä kivet näissä laatikossa. 2 systeemi. Ja tuossa on joku erintapainen mylly, tuossa on joku jauhaa vähän eri lailla. Tuolla. Tulee vähän semmonen Suomi-filmin mieleen täällä, kun käveleskeli. Häh? Kyllä. Suomi-filmi. Oliko tämä jo se keski? Eiku mikä kerros? Se on täällä. Niin se oli tässä jo. Niin, aivan. Kyllä.
On säiliöt. Mitähän ne nämä sitten on periaatteessa? Eikä pintillähikon on vielä puotaneet jotain, en tiedä. Sanokaa ihmiset, mitä on ollut virkka. Noilla penttäällä. Mutta sen minä vissiin älyä, että näihin on pantu raakakaman näihin riiloihin. Tuossa on kuitenkin säkki tuon putken päässä, mikä tulee ylös. Niin. Tätä teipappu. Eli tänne ylösikö vielä jo, sillä hyvillä jotain laitettu. No kun se oli niin ahas paikka, että se ei kehannut kahtoa edes. Kauppahuone Lipsanen. Se on varmaan vanha säkki. Hei. Kerta kaikki. Siinä on lisää säkki. Se saattaa olla tämä pikkainen pissan tuoksu tuossa kun tuli ovesta, niin ihan toi rotan. No kyllähän nekin. Rotan pissan. Se on sama puhe. Niinhän se oli. Onko tärkeän näköinen numero? Häirikkö. Ai sinä. Voit vastaa ihmisiä. Häirikkö, voin alkaa. Niin. No joo, tuosta on toiseen suuntaan menneet. Mutta jyrkät täällä on ihmiset, no porno. Katsotaan vähän tuota ulkoa, miltä tämä näyttää. Tekattomaa alkaa olla tässä. Oliko mukava käydä kuikistamassa entisaikaisia juttuja? Häh? Joo. Pitääköhän mulla panna hetkeksi kiinni, kun mennään tuota etupuolelta kuvaa? Mennään sillä lailla. Rakastan sua. Minäkin. Tämmönen pytinki aika korkea. Sähkötoiminen systeemi. Mylly. Niin sillä me ei päästy pihalle tuolta sisältä, kun tässä on pönkkä ovessa, niin kuin mä sanon. 3-kerroksinen pekoti. Otetaan vielä täällä. Joo. Tuolla on kammonen ihme rei. Onkohan tuolta sitten vaan... Eikö mitähän tuossa on tapahtunut tuossa? Tuolla on tommonen luukku tuolla, niin jauhonen luukku tuolla ylhäällä. Joo. Miten eikä tuosta voitu mitään sisälle laittaa? Herranen aika. On kyllä ollut aika korkealle, jos nyt jotain laittaa. Niitä tippuu kaikki räysissä laudataan. Joo, vähän märkännyt paikalle. Mutta osa sitä hieno kämppä tulisi tästä, olisi vaan hirveästi rahaa jollain. Ehkä joku kertoo meille, mikä toi luukku. Toivottavasti. Mutta joo, näihin tunnelmiin niin tämä video tässä, niin kahtokaa ja peukuttakaa ja ottakaa seurantaa meidät ja kantaa, niin ne hiittäisää poniatteita, näitähän voi kysellä omistajilta, näitä voi käydä vähän kuvailemassa. Mutta kiitos ja heippa. Et sä sano mitään. Ai, heippa.